Moi vaan kaikille, meikäläinen on Master. Nyt on vähän Hunger Gamesia teille ekstra pitkä episodi, koska aika moni on toivonut pidempiä jaksoja, niin nyt saatte 20-minuuttinen jakso. Toivottavasti nautitte tästä ja muistakaa, että osa 50 on aivan nurkan takana. Toivottavasti odotatte sitä, siitä tulee todella mahtavaa. Mutta nyt koitetaan saada tälle videolle 150 likeä. Me yleensä saadaan se aina ja se on aina tosi mahtavaa, kun me saadaan se. Et 150, muistakaa tykätä. Mutta nyt saatte katsoa. Se on videota, että mä lähden tästä pölisemästä, että se olisi moi moi moi. Moi vaan kaikille, meikäläinen on Master. Tervetuloa Hunger Gamesien pariin, me pelataan Santtulin kanssa, moi. Mitäs testiä ajattelit tavoitella? Tuota ylhäällä olevaa, mikä on mun lähellä. Minä voisin ottaa minun lähellä olevaa ylhäällä olevaa. Ylhäällä olevaa, aina parempia. Kyllä. Näin, se on se juttu. Nyt jotain hyvää kamaa. Kiitos. Oi, itse voinut aloittaa. Yes. Mulla on Diamond Armor ja Flint ja Steel. Lähet tänne mun suuntaan. Mä oon siellä, mistä mä aloitin, niin lähdin sinne juokseen. Mä näen sut. Joo, hyvä. Mulla on timantti. Eikö en mä pidäkään sitä kädessä, ne haluu vaikka tappaa, mutta... Niin. Mä oon ihan varma, että tässä jutus on chesti. Täällä ruohon takana. Kumpa ketään ei tulis mun selkää. Juoksit sä ylös? Ei. Mä juoksin sinne jonnekin sivulle. Mä oon jossain sienihuoneessa. Sienihuoneessa? Joo, mä oon mennyt tänne alas. Okei, okay, no mä löysin täältä yhden chestin. Mä nopea katon mitä siellä on ja sit mä tuun sinne. Täällä oli puumiekka. Yes. Nyt mä voin puolustautua. Nyt mä tuun takas sinne sisäänkäynnille. Haluatko sä tulla sinne? Juu, mä oon tulla. Okei. Okay. Tää oli ihan hieno mesta. Mä oon nyt tässä ylhäällä, tässä sisäänkäynnillä. Juu, mä oon täällä ihan alalla. Mä tapan jonkun tyypin, jolle ei oo mitään kamaa. Ja vaan sen takia, koska mä voin. Tuolla ylhäällä on tyyppejä. Joo, siis onks sä nyt... Joo, tässä. Hyvä. Onks sulla miekkaa asetta mitään? Mulla ei oo mitään. Okei, okay, tapetaan näistä jompikumpi. Et saatas niiltä kamaa. Vaikka kummankaan näistä ei näköjään oo miekkaa. Vai jätetäänkö mennä rauhaa? Keskitytään omaan peliimme. Mä en todellakaan halua kuolla. Pääseeköhän tästä sisään tonne toiseen kautta? Niinku tämmönen. Mä hakkasin tästä tämmösiä lehtiä ja mä pääsin. Joo, tännekin. Täällä on pakko olla toinenkin chesti. Tää ei voinu olla semmonen yhden chestin huone. Ok, tää tais olla yhden chestin huone. Koska mä en ainakaan toista näe. Joo, ihan sama. Olkoot. Mennään tappaa joku. Tai siis mä menen tappaa jonkun, sit mä saan siitä sulle sportin. Ei kun mä tapaisin tälle sienellä. Tää mappi ei kyllä oo mikään maailman hienoin. Ei, onks tuolla toisessa sienihuoneessa jotain? Käydään katsoa. Täällä on paljon sieniä. Ei vitsi, mä löysin Oho, sieniä. Mä jäin vahingossa. Tuolla on kivimiekka. Voi vitsi, mä haluus. Mä otin sen jo. Ota se puumiekka sieltä. Voitko sä lyö mua tai no joo, mä kyllä pääsen täältä yksinkin. Joo, älä mene tuohon cobwebin. Juostaan tänne. Nyt meillä on sentään miekat kummalkin. Mä ootan, mä syön kaksi keksiä. Mulla ei oo ruokaa. Do you have any foods? I don't have any foods. Okei. Okay. My food has ended. Pääseekö hän tonne? Tässä on iron door, mutta mä en tiedä, että miten se avaat. Siellä on parkkuri. Parkkuri. Tää on aika korkealla, koska täällä menee pilvet. Hei, mennään tänne ihan ylös. Katso, mitä siellä on. Siellä oli äsken ja tuossa porukkaa. No, mennään uudestaan. Jos siellä on porukkaa, niin se on vaan hyvä, me saadaan tapettua ne. Toi on kyllä aika paha, no, tyyppi, se on siellä ylällä chesti. Ihan varmaan otettu. No niin, mut jos siellä on tyyppi, niin mä... Juhlitaan hänen verellänsä. Mut tää on... Mä en tykkää tästä mapista. Tää on jotenkin... Tää on niinku semmonen hätäisesti tehty. Niin, joku 8-vuotias yrittänyt tehdä. Niin. Tästä on aika ongelmallista päästä tänne ylös. Se pitää vetää sille hienosti. Mä bloklitsin. Oliks se otettu? Lähetään tänne suuntaan. Mä tarvitsen ruokaa. Niin mäkin. Lähetään tonne aavikolle. Meinasin muuten. Tuolla pöltti. Mitä? Ei mitään, ihan turhaa. Ok. I need the foods. Onneksi meillä on miekat, mutta meillä on muuten aika laiskaa kamaa. Juu, mulla on niinku joku... Onks mulla kengät? Ei näköjään. Ei kun on sulla kengät. Hei, muuten, mulla on sulle chestplate. Oi, kiitos. Mennes hokannu, et sulle ei oo.
Nyt alkoi vasta väkeä kuolema. Nyt vasta. Ai itse, pitää varmaan lopettaa toi Valdemagin ottaminen. Tää on tämmönen hillitön pyramidi ja tänne ympärillä on tämmönen aavikko. Sen tonne voi muka päästä. Minne? Missä sä oot ees? Mä kadotin sut. Oikeesti, missä sä oot? Ah, sä oot siellä. Mä oon ihan lähellä. Joo, joo. Okay. Mä vaan katoin, että mä oisin voinut heittää tonne kamoin, mä oisin päästä. Lähetään ton. Nyt katot, että tipun laavaa. Se olisi aika surullista. Oh! Auta, mä palan. Lopeta se fall damagen ottaminen. Where is that? Ai vitsi. Miks täällä ei oo chestejä missään? tuolla on aika pahan näköinen parkouri. No oikeastaan ei toi oo ees pahan näköinen. Mä teen tän. Under it like a boss. Mä teen tän parkourin tästä. Tai sit sä jää tuottamaan, että mä teen tän parkourin täältä. Mä tein tän parkourin täältä. Nyt mulla loppu sprintti. No. Jääks sä jumiin sinne? En, kun mä tulin just voisin olla loppu sprintti. Okay. Mä oon nyt täällä tornilla. Toi oli taas semmonen läheltä piti tilanne. mä tarvitsen ruokaa. Mulla on kulho, punaisia sieniä, mut mulla ei ole toisia sieniä. Mä voisin syöttää timantin. Tää oli käyty jo luuttaamassa, ne ei voi olla tosissaan. Mitä tuot tapahtuu? Ei ole mitään kamaa. Ja nyt mä joudun parkouraamaan takaisin tonne ja mun sprintti saattaa loppua kesken. Saas mä sit tappaa sen. Joo, onks sulla ruskeit sieniä? Ei oo, mulla on vaan punaisia. Ok. Olis pitänyt ottaa sieltä jännästä mestasta. Miks ei täällä oo niinku yhtään chestiä? Tää on ihan huono. Niin on, miksi me votettiin tätä? En mä votin, mä votasin sitä eri mitä sä käskit. Ah. Teiks sä tän parkourin? Joo, siellä ei ollu ees mitään. Ok. Tuolla on kylä, mennään sinne. Mut loppuu ihan just sprinttiin. Mulla on loppunut jo. Vaapuks sä sieltä? Joo. Joo, mä tämmönen kuak kuak. Tää on... Mä otan muutenkin ihan persiistä. Tää nyt on huono mappi, niinku suoraan sanottuna. Ei tää mene siltä. Mutta tonne ei kannata mennä. Mult loppu sprintti. Onks tuo ruskeet sieniä tuo pohjalla, mä epäilen. Oi vitsi. Koska jos mä saisin ruskeet sieniä, niin mä periaatteessa selviäisin, koska siin mä saisin sienisoppaa niin paljon kuin mä oon melkein huvittaa. Hei, tuolla päällä on chesti, toivottavasti sitä ei olla luutattu. Missä sä oot? Ah, sä vaaput siellä. Mä sun takana. Chesti, ruokaa! No, mut sit, koska tää oli luuttaamaton, niin tääkin on aika varmaan luuttaamaton. Ainakin niin minä toivoisin. Jos saat ruokaa, niin anna mulle. No, mäkin tarvitsen ruokaa. Hop. Blokklitsaaminen on ystävä. Mä en tiedä, että voisko tätä edes päästä ilman blokklitsaamista. Yes! Finally! Some foods. Jotka mä vedän kaikki itse. Että mun ei tarvitse enää vappua. Oi vitsin bimbulat. Missä sä oot? Mulla on kivesmiekka. On vai? Mulla on taas sprintti takaisin, mut ei regenerationia. Ei mä... Juu, täällä taas. On sooloilu. Missä sä oot? Kuoliks sä? En. Hyvä. Tapoin sen murhaavasti. Onks sul tota... Saiks sä juttu ruokaa? Hei, täällä on... Ah, sä oot sinä. Kumpa mä en tipu tästä. Nyt jos sä lyöt maa, niin... Oliks sillä ruokaa? En edes kato sinne päin, ettei vahingossa lyö. Onks sun ruokaa? Aa, jo. Joo. Mä pidän... Hei, täällä on pakko olla uuni jossain, mä menen paistamaan. Ei, haluut sä bovi? Mulla on kaksi. Ei, mulla on bovi kyllä. Arvet ei. Okei, mulla on viisi arvi, mä voin antaa sulle vaikka. Jos löydät uunin, niin kerro heti. Koska mä tarvitsen uunin. I need the oven. Täällä ei ole. Kyllä täällä nyt uuni on pakko jossain olla. Hei, hei täällä voi olla chesti. Pystyn tuottaa mun ruokaa, joka ei toimi. Kui? No. Tää tota noin niin, taitaa olla vähän sitkeetä tää mun meloni. Kui? Mä tuu kattomaan. Oka... Joo. Mä syön tätä loputtomasti. Se on vähän sitkeetä. Jes, no, uuni! Nyt sä söit sen niinku lakailla haukulla. Mä löysin uunin. Mä pehmitin sen mun hampailla. Onks sul kivi... puumiekkaa? Mulla on kaksi kivimiekkaa. Onks sul yhtään puumiekkaa? Oikeastaan enemmänkin, on. Eiks sul oo puumiekkoja? Tossa ja... Tossa on puukamaa ja kaikki. Juu, kiitos. Mä saan maistuvaa kalaa. Älä lähde liikaa sooloilemaan.
Mä vaan kattelin näitä taloa tässä. Me ei olla paljon löydetty väkeä. Ei täällä oo kyllä paljon väkeä. Ei ookaan. Kauhean ruokapula vaan. Mä löysin ihan hirveen ison paikan. Hyvä. Kato, et onks siellä mitään hyvää. Me voitais lähteä takas Pavnille vaappumaan kohta. Juu. Täältä löytyy ruokaa mulla aika pirusti. Ai mitä? Löytyy ruokaa hyvin okay. suuri määrä. Hyvä. Sepä vasta mukavaa. Oh! Tää mä saan Gandalf's Jordanin by Daleksnander Dumbrindin. Täs mopis on ihan älyttömän vähän chestejä. Oikeesti. Hyvä kun yhden löytää per 10 minuuttia. Hetkinen, mulla on muuten kamat. Mulla on kamat irromiekkaa. On vai? Täällä on crafting table. Juu, mä tuun muuten tekee sen mun miekka. Joo, mulla on yksi timantti. Monta sulla? Yksi. Ja mulla on monta Annapas se timantti mulle, niin... Säikähän se on. Missä se pöytä on? Anna timantti. Mä kerron heti, kun sä annat sen. seuraa minua. Juu. Se löytyy täältä talosta. Tuosta. Mä näin sen tuolta ikkunasta. Diamond Sword. Tää jopa saattaa mennä ihan hyvin, ellei mä jää trappiin. No, slime, auto. Kuoli. Hyvä. Mennään tänne. Komma. Eikä sä lopeta niiden vipujen rämpäämisen. Ei tullu mieleen, että sieltä voi tulla vaikka joku pahis. Tule hei. Mäkin joku pikku tyttö. Ääää! Sä opetit mut huutamaan. Jep. Missä se iso pyramidi on? Se on varmaan täällä. Joo, se on tässä. Mennään sinne. Siellä voi olla tyyppejä. Juu, mä tuun. Tuo on kyllä ehkä huonoin mappi, mitä mä oon ikinä pelannut. Mm. Jonkun Jonnen väsämä. Mä eksyin muuten. Mä oon tässä kylän ulkopuolella. Täällä pyramidi. Ei mä näen sen pyramidi. Niin, mä oon täällä pyramidin luona. Tule sinne pyramidille. Aa, joo, sä oot siellä. Aa, tuolla. Meillä on ihan laiskaa kamaa, paitsi miekat on hyvät. Me voidaan voittaa. Mehän ollaan niitä PvP. Ollaanko me tapettu vielä ketään muuta kuin alussa? No siis mä tapoin yhden tyypin. Okei, okay, tää on 10 minuuttia ylittäkin mennyt. Mäkin tapoin alus, vai tapoinko? Kyllä mä yhden. Mä tapoin tyypin äsken, millä mä sanoin kamaa. Tosiaan. Onks sulla sitä ruokaa mullekin? Mulla on tasan 2 melonia. Voitko sä heittää toisen mulle, jos olet niin ystävällinen? Juu, jos sulla on vaikka molempia sieniä, niin mulla on kulhoimista voi tehdä. Mullakin on kulho... Niin muuten hei se sienimestä. Voidaan kohta mennä sinne. Ei mennä nyt. Okei, okay, tässä on sienimestä. Nyt me saadaan periaatteessa loputtomat ruokavarastot. Because mushroom soup. Mä menen tonne keskelle tsekkaille, että mikä meno siellä. Täällä ei näy ketään. Täällä on tyyppi! Ai, mä oon tullas. Täällä on kaksi tyyppiä. Se on tätä. Tuleeks sä? Joo, vaan juoksumas. Ne tulee mun kimppuun ihan just. Joo, se karkuu. Joo, tuolla, keskellä. Let's battle! Vittisikö on mun povilla niitä? No, miksi sä nyt tulis tänne mun seurakseni tänne? No siis mä oon tässä... Mitä ne aukasee näitä chestejä? Tää toinen on ihan kuollu. Juoskaa! Just toi oli ihan kuollu. Nyt tää sen kaveri enää. Tuuks sä? Vai jääks sä luuttaa? Joo, mä siis haluun nää ausut tästä vaan. Mä nopea pistän vähän armoria. Päivitän. Mulla on melkein full ironit. Tai yhtä hyvät kamat kuin full ironit. Se jäi paikalle. Missä sä oot? No joo. Mä oon antanut yksinkin. GG. Sillä oli yksi timantti. Mä se kuoli. Ai mitä? Ruokaa, ihanaa ruokaa. Niin ihanaa ruokaa. Alkaaks deathmatchi hei kohta? Ei ala vielä yksi tyyppi vielä. Sitten alkaa deathmatch. Täälläkin on tämmönen kaupunki. Mennä, se saattaa olla täällä, tai nää loput tyypeistä. Ainakin yksi.
Tässä pitäisi oikeasti olla semmoinen kompassi, millä voi träkkää. Niin olisi. Se olisi hyvä juttu. Tässä on tää deathmatch. Laitetaan sun servu semmonen hieno kompassi. Joo. En mä kyllä tiedä, se on ehkä vähän huono sen laite. Osaisinkin tehdä semmosen jut... Mä osaan. Mä katsoin, että tuolla oli tyyppi. Aina Mennään takas sinne pyramiidille. Mä luulen, että se tyyppi aikoo mennä sinne, koska chestit refillaa jossain vaiheessa. 15 minuuttia ennen red matchia. Onks se chestit itse? Oh, chestit on refillannut jo kauan sitten. Oi, oh, vitsin pimpulat. Se tyyppi on ihan varmaan ihan full armoreissa tuolla ylhäällä nytte. Miten mä oon noin sokee? Joo, ihan täysi. Niin. Miten mä oon noin sokee? Mä varmaan tästä leikkailen vähän tästä matsin keskeltä sitä turhaa juoksemista. Joo, laittaa vaikka nopeutuksen, sit kuuluu semmonen hieno piipitysääni. En mä laita nopeutusta, mä kuttaan kokonaisen. Oikeastaan Movie Makerille jos editoit, niin siinä ei kyllä tuu semmoista. Se ei tyyppi ei edes oo täällä. Ketään näistä. Onks nää hölmöä vai tosi hölmöjä? Yhtä hölmöä kuin me. Sieltä vähän kamaa. Mulla oli... Ainoa mitä mä tarvitsen on Iron Chestplate. Ei, mä sain sulle semmosen. Hähähä, mä saan omaa kyllä. Onks sulla yhtään timanttia? Ei oo. Sano, jos tulee vasta. Ei, mä sain sulle se Iron Chestplate. Mä löysin jo itselleni. No, eiks täällä ollu enää timantteja? Mä otan veneenkin, jos me ruvat uimaisuus. Ei ollu yhtään timanttia. Onks sulla kahta keppiä? Tai no, mä voin kyllä etsiä itekki. On mulla. Onko hei? Juu. Kiitos. Tulis nyt joku. Mulla on, mulla on sulle yllätys. Mulla oli kaksi timanttia. Timanttilapio! Mulla oli kaksi timanttia, mä tein timanttilapio. This is the good. Mulla on timanttisvorki. No mä en nyt mätkii kuin puppi. Miss... Siinä lapiolla vai? No oikeastaan se itse... Se tekee yhtä paljon damagea kuin puumiekka. Eli se onko hyvä? No... Suhteessa joo, mutta loppujen lopuksi ei. Se on hyvä kuin timantti. Hei, tyyppi! Ah! Kui sä et huomannut tota heppua? En mä kattonut taaksepäin. Onko... Varo! Oho, mä löysin kerran sua. Tyyppi kuoli. Nyt alkaa deathmatch. Hyvä. Se on jo kulta se omen. Miten toi onnistu sniikkaamaan tuolta? Ei oo kyllä hajuakaan. Se vaan tulee sieltä. Kumpa tolle ei olisi... No ei sillä voi olla hyvää kamaa oikein. Tää nyt kultainen omen on ihan huono. Nyt mulla on hyvä aavistus tästä matsista. Toi on kuultu niin monta kertaa ennenkin. Mä en vaan kuullu sitä ikinä. Hei! Hattusi. Vaihda se toki. Nyt kumminkin se tyyppi tulee jostain tuolta piakseen meidät kummatkin ennen deathmatchia. Onko siihen mä en oikein usko. Ei ois ihme. Ei niin. Tai sitten mä en skippaa tästä mitään, olkoon vähän pidempi video. Kaikki saa vähän enemmän katseltavaa. No juu. Nyt alkaa. On varmaan nopeeta, niin mä saan renderöityä nopeammin, ei niinku tuu mitään. Ok. No niin, mitä kamaa? Päivä. Joo, kato mitä kamaa. Ei. Tää luulee, että me ei olla tiimi. Nöp. On sillä Iron Swordi sentään. Mä en se osunut siihen. Mä osuin. Mun tappo. Kauemmaks. Kuole. Ei vitsi, homo. Oota. Sä oot timanttilapio taistelu. Hei, mä jätin sut rauhaan. Paljon sulle jäi HP:t? Mä oikein kuolin. Noni, taistellaan. Mä luulin, että sä oot hieno mies. Mitä? Mä menin timanttisportin esiin viime sekunnilla. Onks se vielä siellä?
En. Vähän nurkaksi on valmis. Moi moi. Kiitos kaikille, ketkä katselivat tätä matsia. Mä olen likainen huijari, mutta antakaa minulle anteeksi. Jos katsotte tätä Santtumin kanavaa, niin Messi kanava on Master CPVP. Ja mun kanavaa, jos katsotte, niin Santtumin kanava löytyy kuvauksesta. Mutta... Ja yrittäkää saada mun videolla ainakin 10, niin se on melkein yhtä paljon kuin tuolla on tilaa. Mut joo, nyt tän seuraavan videon saakka. Se olisi moi moi. Moi.